me tultiin tänne nyt Leikkimään traktorilla ja katsomaan vähän, että mitä kaikkea kivaa sillä voi keksiä. Muista, meillä olisi vain yksi vaihde ja se on täysillä. Näinhän sitä kavereille vissiin tehdään näin. Näin pääse pois. Yes! Ai jaa, sä sait vähän osumiakin. Kyllä nyt jos mä olisin sun äiteäs, niin kyllä antaisin kuule ympäri korvi. Mutta et oo.